Ai. Tervetuloa tähän uuteen videoon, ja tää ei olekaan mikä tahansa video, nimittäin mulla on vieraana täällä pari tyyppiä, ja tässähän on vähän takana tämmönen, että on ollut vähän tästä nokkapokkaa, leikkiminestä nokkapokkaa tässä Totuus elokuvasta kanavan ja sitten Japen leffavlogi YouTube-kanavien kanssa siitä, että onko Howard the Duck hyvä elokuva sitten, mutta tänään nyt sitten aletaan oikeasti keskustelemaan tästä elokuvasta, ja minulla on vieraana täällä tietenkin Rauli Totuus elokuvasta kanavalta. Hei rakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa munkin puolesta tähän todella kauan odotettuun Howard the Duck-arvostelun pariin. Todella mukavaa, Ville, kun kutsuit meidät tänne keskustelemaan tästä upeasta leffasta. Ei mitään. Rauli, kiitos, että olet täällä. Ja myös Jape. No Jape tässä terve ja terve vaan munkin puolesta. Mukavaa, että vaihteeksi puhutaan huippuleffasta, eikä mistään paskafilmeistä, mistä yleensä tulee meikäläisen puhuttua. Vaikkakin ollaan jätkät etänä, on tämä silti aivan mahtavaa settiä. Kiitos, Ville. No kiitos kuule Jape kyllä sinnekin suuntaan vaan. Ja niin kuin kiva tosiaan jätkät, että tulitte tähän videoon. Mutta nyt sitten mennään siihen itse jutun juureen, eli niin kuin paljastetaan vihdoin katsojille sitten, mitä te olette oikeasti tästä elokuvasta mieltä ja minkälainen elokuva loppujen lopuksi tässä on kyseessä. Okei, tää ei ole mikään salaisuus. Mun mielestä Howard the Duck on huippufilmi, siis mulla on hirveän nostalgiset suhteet tähän elokuvaan. Siis mä ihan oikeasti joskus killinä luulin, että siis mä oon kuvitellut koko elokuvan. Mä en tiedä missä mä olisin nähnyt tämän kyseisen elokuvan, mutta mulla oli elävä muistikuva siitä, että mä luulen, että se oli Akuankka-elokuva. Se on semmoinen elokuva, semmoinen, mikä on oikeasti kuvattu, se ei ole piirretty elokuva, mutta siinä ihan varmasti on semmoinen Akuankka ja sitten siellä lopussa on semmoinen monsteri, mikä on koko niinku kerrostalon kokoinen monsteri ja Akuankka sitten voittaa se. Ja mä pitkään ihan aidosti luulin, että siis nämä on näitä, että niinku, okei, mä oon varmaan niinku, nähnyt unta tai kuvitellut tämmöisen huippufilmin. Ja sitten jostain syystä se tuli sitten eteen. Oliko se just tämä kasetti vai oliko se tämä kasetti? Ja sit mä aloin miettiä. Siis oli joskus, niin kuin, tiedätkö, leffadivarissa joskus, ei ollut 5 tähden leffadivaria vielä silloin, mutta Tampereen elokuva-aitassa ja mietin, että onko toi nyt se elokuva, ja sitten hommasin se, ja sitten mä olin sanoa, että jes. Tämähän on vuodelta 1986 sitten, ja tän on tuottanut itse George Lucas, ja tämähän oli ehkä eniten kuuluisa siitä, että tämä oli hirveä floppi, niin kuin aivan sairas floppi, ja ensimmäinen käytännössä George Lucasin semmoinen aito floppi sitten, niin kuin, että mistä ei oikein tullut mitään, ja mitä haukuttiin julkisesti tällä, mutta en mä tiedä, onko se nykymittapuulla sitten enää siis hirveä floppi, että on tää varmasti tuonut omansa takaisin ja enemmänkin sitten, varsinkin näin niin kuin viime vuosien aikana sit saavuttanut tämmöistä kulttimainetta, mutta tän on ohjannut sitten semmonen äijä kuin Willard Hugh, kuulostaa vähän Howard the Duck, Willard the Duck. Ja Willard Hugh on ohjannut, tää on sen eka leffa, tämmönen kuin Messiah of Evil, ja täysin erilainen elokuva kuin Howard the Duck, kyllä niin kuin ihan kaikkineensa, ja huippufilmi, tunnelmaikas tämmönen vähän Night of the Living Dead-tyylinen independent horror-elokuva, oliko sitä 74 vuodelta, ja tää on Radian sen julkaisu, helvetin hyvä julkaisu. Näyttää kyllä minun makuuni vähän liian pelottavalle elokuvalle kyllä. Tässä oli tuottajana Gloria Katz ja ohjaus Willard Hugh. Ihan sikapaska, Dudley Moore-elokuva, täydellinen ase. Eddie Murphy palkattiin tähän sitten pelleileen, että kun studio oli sitä mieltä, että tämä elokuva on ihan perseestä. Joo, mutta ei tästä sen enempää. Mutta tosiaan semmoisen äijän kuin Steven Gerberin sarjikseen perustui, ja se oli George Lucas bongannut semmoisen sarjakuvan, ja sen mielestä, että tämä oli ihan sika hyvä sarjakuva, ja sitten hän halusi, että tästä tehdään leffa, ja sitten alkoi sitten tämä Willard Hugh ja vaimonsa, se oli siis hänen vaimonsa Gloria Katzin kanssa, kehittelemään tätä elokuvaa, ja muutama erilainen tarina-aihe oli sitten, mutta nyt palasi tähän origin storyin, ja tässähän on tarinana sellainen, että Howard the Duck elelee ankkamaailmassa huoletonta omaa elämäänsä ja sitten yhtäkkiä semmoinen säde tulee avaruudesta ja vetää sen sitten niin kuin ulkoavaruuteen, halki niin kuin universumin planeetta maan pinnalle sitten tämän kyseisen ankaan sitten. Ja siellä se on sitten vähän tämmöinen niin kuin kala, vai pitäisikö sanoa ankka kuivalla maalla sitten. Ja tapaa sitten tämmöiseen punk-rockariin, jota näyttelee tietysti Lea Thompson edellisestä vuodesta. Muistetaan hänet Back to the Future-elokuvasta. Ja se on varmaan ehkä se suosituin elokuva, mistä Lea Thompson muistetaan. Niin sen tapaa siinä sitten. Ja
Howard haluaa omalle planeetalleen sitten takaisin ja yrittää vähän käydä töissäkin sitten. Tässä on ihan mahtava kohtaus sitten, että se menee niin kuin ilotaloon töihin niin kuin siivoojaksi, saa heti kenkä. Ja tämä ei todellakaan ole mikään lasten elokuva. Siis tässä on tämmöisiä pikkutuhmia juttuja. Esimerkiksi Howard the Duckin lompakosta löytyy ankkakortsuja. Ja sitten myöskin, niin kuin, tässä on tämmöinen kummallinen niin kuin, tiedätkö, seksikohtaus sitten, tai kohtaus, mikä on menossa vähän niin kuin seksikohtauksista tämän ihmisnaisen Lea Thompsonin esittämän hahmon välillä ja sitten Howard the Duckin. Että tämä on niin kuin tosi kaksimielistä huumoria tässä niin kuin välillä sitten, niin kuin, että niin kuin killit on varmaan sanottu, what the hell, mitä täällä tapahtuu, mutta 80-luvulla oli niin kuin nämä killielokuvakin sitten paljon parempia kyllä. Se on juuri niin kuin sanot, Ville. Ja sitten tässä on vähän jännittäviäkin kohtauksia. Siis, mä täytyy sanoa, että mä oon sanonut, että tämä on sika hyvä filmi, mutta sanotaan, että 50 minuutin kohdalla, kun tähän ruutuun tulee tämä paha Jennings, eli tämä tämmöinen tiedemies, joka haluaa auttaa Howard the Duckia palamaan planeetalle, niin se tulee ruutuihinsa tässä sitten ja muuttuu soteen Dark Overlordin hypnotisoimaksi. Tai siis se Dark Overlord menee tämän äijän sisään ja siitä alkaa muuttua semmoinen demoni pikkuhiljaa ja hän aikoo tuoda muutkin Dark Overlordit maan pinnalle ja muuttaa maapallon heidän paratiisikseen siinä. Mutta tämä justiin tämä Jeffrey Jones, joka näyttelee tätä Dark Overlordia, niin mun mielestä varastaa ihan täysin show. Ja mun mielestä tämä elokuva käynnistyy kunnolla vasta silloin, kun tää tulee Jeffrey Jones. I am the Dark Overlord. I don't need human food. Niin siis se tekee tää elokuva ja sitten myös se loppukohtaus, niin kuin siis Phil Tippett, joka on tehnyt stop motion animaatioita vaikka kuinka helvetin moneen leffaan, niin mun mielestä tässä tekee about parhaimpia, mitä se on tehnyt. Niin on tehnyt mun mielestä Empire Strikes Backiin ja Jedin paluuhin ja Robocop 2 muun muassa. Mutta tässä mun mielestä tämä Dark Overlord, kun se muuttuu siksi demoniksi, niin se on ihan mahtavimpia stop motion efektejä ja stop motion taisteluita, mitä on koskaan tehty. Se on juuri niin kuin sanot, Ville. Ja myös plussana sanotaan muut hienot ILM-efektit, nämä tämmöiset salmointiefektit, niin kuin, tiedätkö, mikä on animoitu sillain, niin kuin Jenningin silmistä lentää sädettä ja käsistä lentää sädettä ja tällainen. Niin kuin, tulee mieleen ihan Ghostbusters kyllä, että niin kuin, se on kuule helvetin mahtava settiä kyllä tää niinku katsella tää tämmönen efektisirkus kyllä. Ja plussaa tietysti vielä täytyy sanoa, Lea Thompson on hyvin söpö tässä ja mä aina tykkään sitä, kun se Ankka sanoo, että joo vitti mä hankin mun asianajajan tänne, niin sitten se sieltä huutaa sitä ovelta, yeah. Se on mun mielestä super söpö sitten. Ja Lea Thompson sanoi itse, että niin voi saatana, että ei kyllä ikinä odottanut, että tämä filmi siis floppaa niin pahasti kuin tämä floppasi. Ja se on kyllä tosi harmi kyllä se. Ja nyt jos mun pitää puhua niin negatiivisista asioista tässä elokuvassa, niin mainittakoon nyt se, että tämä esimerkiksi tämä Tim Robbinsin hahmo on siis se on se on niinku ylityperä ja ärsyttävä, se niinku leikkii ankkaa ja tällä. Ja sitten se lentokohtaus lopussa, kun ne sillä mikä riippuliidin, moottorilla varustettu riippuliidin on se taka-ajo, niin vaikkakin siinä on hienoja stuntteja, niin kyllä se ehkä vähän jatkuu turhan pitkään se kohtaus. Lisäksi plussana vielä, nyt kun katsoin tämän uudestaan, niin John Barryn score. Niin John Barry on semmoinen musiikin tekijä, joka on tehnyt tosi monen Bond-elokuvan musiikki. Jos mietitään vuoden 85 vuoden toi View to a Kill, sen niitä tämmöisiä jännitysmusiikkeja, niin tässä on huomattavasti paljon samaa myös näissä jännitysmusiikissa sitten, että heti, mä niin kuin rupesin kuuntelemaan, kun mä kattelin tosta, että vittu, onko tässä John Barryn musiikki, siis kun ei mulla ole tietoa siitä. Sitten mä katsoin lopputekstit, kyllä on, John Barry on tehnyt musiikin kyllä, joo. Ja tietysti lisäksi sitten Howard the Duck tunnuspiisi ja sen on säveltänyt semmoinen joku Thomas Dolby, että mä en tiedä, onko se joku bändi. Mun mielestä tuossa dokumentilla, mikä on tässä niin sanottiin, että on ihan niinku tämmöinen musiikkikoordinaattori, että ei välttämättä mikään musiikin tekijä sillä lailla. Lähdetään siitä, että leffan juoni on todella loistava. Ankka tulee maapallolle ja siitä se seikkailu lähtee.
Kaikki näyttelijät toimivat todella toimivasti ja tehosteet ovat aivan mahtavia. Lea Thompson on superkuuma ja täytyy myöntää pojat, että tässä leffassa Howard the Duckin ja Lea Thompsonin välinen rakkaussuhde on niin hyvin tehty, että mulla ainakin tuli tippa linssiin. En tiedä teistä jätkistä, miten se teille toimi, mutta mä ihan aidosti olin liikuttunut. Juu, että tippaa vaan tuli linssiin. Taisi tulla Raulilla vähän tippaa muuallekin, vai mitä Rauli? Hehehehe. Aika hyvin keksitty Ville, kyllä housut oli täynnä tippoja ja kunnon aitoa paskaa tämän elokuvan jäljiltä. Mutta se ei todellakaan ole mitään uutta. Joo. No entäs Jape, mitäs mieltä? Hyvin harva, jos mikään elokuva yltää samoihin sfääreihin kuin Howard the Duck. Tämä elokuva on kauniisti toteutettu ihan joka tasolla ja se kannattaa vilikasta aivan kaikkien ihmisten maapallolla. Se on kautta linjan todella jännittävä ja mielenkiintoinen teos, mutta samaan aikaan todella syväluotaava tutkielma ihmisyydestä. On tosi harmillista, ettei elokuva menestynyt niin kuin mestari George Lucas olisi hallunnut. Jumalliste, jos tästä elokuvasta olisi saatu joskus jatkoossa, olisi siinä kyllä meikäläisenkin tajunta räjähtänyt lopullisesti. Miettikääpä, mitä kaikkea olisi tähän fantastiseen tarinaan voitu keksiä lisää. Lisää ankkoja maapallolle tai kenties munamies, suht komiaa kamaa, olisi se elokuva varmasti olluna. No se on kyllä ihan totta, siis niin kun, miettikää, jos taas menestynyt, niin kuin Jape ja Rauli, niin jos taas menestynyt tosi hyvin, niin varmasti olisi tullut useampia Howard the Duck-elokuvia, ja siis hei, vain taivas on rajalla. Mä olisin halunnut nähdä myös munamiehen ja ankkalisien lisäksi myös niin kuin näitä Dark Overlordseja, kyllä siitä olisi kyllä saanut. Ja mun mielestä Jeffrey Jones, vaikkakin hänellä on vähän näitä rikoksia taustalla, sehän oli jotain pedofiilihommaa, siis se oli kuvannut jotain alaikäisiä pikkupoikia, ihan oikeasti, en kuseta nyt, niin kuin, että se on saanut siitä jonkun sex offender, niin kuin, siis ei mitään tehnyt, mutta vaan kuvaillut niitä, niin saanut siitä vähän flagia kyllä, mutta niin kuin, siitä huolimatta niin olisi ollut hienoa silloin 80-luvulla niin nähdä sitten jatko-osa, missä Jeffrey Jones olisi jälleen ollut Dark Overlord. Se olisi ollut kyllä aivan sikamahtavaa kyllä. Mutta hei jätkät, sitä mä halusin kysyä teiltä, että okei, minkä takia te ette niin kuin ole suostunut myöntämään aikaisemmin, että te ette ole tykännyt tästä elokuvasta? Mikä siinä sitten niin vikana on mukaan? Niin, Jape. En voi ymmärtää, miksi en aikaisemmin ole tätä elokuvaa rakastanut. Ehkä vaan joku mielenhäiriö on ollut päässä, mutta nyt on asia toisella tappaa. Tämä tulee olemaan minun suosikkielokuvani Ghostbustersin ohella, ja tarkoitan tietysti 2016 vuoden Ghostbustersia. No en tiedä. Se on kyllä aika paska se 2016 vuoden Ghostbusters, mutta okei, whatever. No, mutta Rauli. Varmaankin se, etten ole tästä ennen tykännyt, johtuu siitä, etten ole kunnolla ymmärtänyt tätä elokuvaa. En ole älynnyt, mitä kuvassa tapahtuu tai mitä Ankka puhuu. Perhana, mitä olen menettänytkään? Tyypillistä. Kyllä Howard the Duck menee ilman muuta nyt suosikkielokuvieni kärkipäähän Alien Romuluksen ja Borderlandsin kanssa. Okei. Mun täytyy taas olla vähän eri mieltä. Sori Rauli, siis joo, Alien Romulus ei ollut hyvä kyllä. Ei sitten missään määrin. Ja okei, Borderlandsia no, en todellakaan ole kattonut kyllä. Mutta Howard the Duckin olen nähnyt monta kertaa kyllä. Ja viimeisimpänä nyt sitten tältä 4K Ultra HDlta. Ja täytyy sanoa, että tässä on ihan sika hyvä kuva. Ihan älyttömän terävä kuva ja siis kirkas kuva. Ja mulla ei minkäännäköistä moitetta tästä Universalin 4K-masteroinnista, ja mulla on tää Steelbook. Tässä ei ole kyllä suomenkielistä tekstistä, se on vähän harmi. Lisäksi tässä on 2 semmoista pitkähköä dokumenttia, 20 minuutin dokumenttia, se, että niin tämän elokuvan tekemisestä ja sitten tästä vastaanotosta, mikä oli varsin tyrmäävä sitten kirjaimellisesti kyllä. Mutta sitten aikaisemmin on ollut VHS tuossa, ja sitten hommasin kuule ihan Japen suosituksesta, kiitos sinne Japelle, tämän Howard the Duck laserdiskinkin, ihan vaan niin kuin teidän kiusaksenne Jape sitten, mutta onhan se nyt sairaan siisti. Lisäksi mulla on tai siis oli joskus se Future-filmin DVD, missä on semmoinen valkoinen kansi sitten, mutta tietäkää se, että se on jostain syystä leikattu, että mä en ymmärrä siitä mitä, että mistä se, onko Future-filmi, se on saanut joku leikatun masterin josta, että siitä puuttuu ankkakortsu, sitten se kohtaus, missä toi Howard the Duck on siellä
siellä bordellissa töissä. Se on lyhennetty sillä, että se on vaan se loppujuttu siinä. Ja sitten lisäksi siitä puuttuu kokonaan se kun Jennings lataa itsensä, mikä on mahtava tekopäätehoste sillä auton, sillä tupakkasytyttimellä. Voi olla jotain muutakin kyllä, mutta nämä on se, mitä tuli ekana mulle mieleen. Eikös Rauli sulla ollut se DVD? Siitä sä vissiin kattelit sen. Oli kyllä tosi hyvä, että tämä Future-filmin DVD, minkä olen vain nähnyt, oli se leikattu versio. Nimittäin muuten olisin saattanut nähdä karmivia painajaisia ja paskantanut aina öisin pöksyni täyteen löysää painajaispaskaa. Kyllä vaan. Mutta tarvii kyllä hommata tämä leffa myös 4K Ultra HD-versiona. Maksoi mitä maksoi, nimittäin tulen katsomaan tämän takuulla monta kertaa vielä, koska onhan tämä klassikko ja klassikko on nähtävä parhaalla mahdollisella kuvanlaadulla. Kyllä, en voisi paremmin Rauli sanoa sitten, että parhaalla mahdollisella kuvanlaadulla on tämä nähtävä. Mä vähän epäilen, että tästä ei kyllä enää parempaa julkaisua tuo. Siis jos siellä joku katsoja on nähnyt tämän, niin sanokaa ihmeessä, että kuinka tai jos teillä on jotain valitettavaa tosta, niin sanokaa. Mun mielestä toi on ihan 5/5 kuvan laatu. Ei todellakaan mikään aprilipila ole tämä kyllä sitten. Että, joo. Ja kaiken kaikkiaan oikein hyvä paketti tälle. Minä annan ainakin Howard the Duckille. Miinuksia on tässä, mutta on tää sen verran rämäpäinen tämmönen kasariklassikko. Ja jos se olisi vähän ehkä typistetty siis tietyistä paikoista, alusta ja sitten siitä lentokonehommasta, tää voisi olla vieläkin parempi. Mutta kyllä nostalgian siivillä minä pistän tälle kyllä 4 tähteä ihan suvereenisti, kyllä. Ehdottomasti meikäläiseltä Howard the Duck saa täydet 5 tähteä, ehkä jopa 6. Ainoastaan tämä uusi Disneyn lumikki-leffa vetelee tälle herkkupallerolle mitenkään vertoja. Ei siitä mihinkään pääse. Howard the Duck on yksi kaikkien aikojen parhaista leffoista. Elokuva, jonka ottaisin mukaan autiolle saarelle. Tähän loppuun sitten, hei, Jape lupasi näyttää kasvonsa. Jape ei ole koskaan ollut omilla kasvoillaan videoissa, mutta nyt sitten tämän juhlan kunniaksi, kun saatiin nämä Howard-sodat sitten päätökseen sitten, niin Jape lupasi näyttää itsensä ja tässä hän on. Tadaa! Tältä minä nyt näytän. Jape... Nyt kun siis ollaan tässä aiheessa ja näin, niin nyt mulla tuli mieleen, että onko kukaan koskaan sanonut, että sä oot muuten vähän Howard the Duckin näköinen? Ei kyllä ole koskaan kukaan sanonut, eikä ole kyllä itsellekään tullut moinen mieleen, mutta nyt kun sanot, niin ehkä olet oikeassa, Ville. Kyllä. Mä melkein uskaltaisin vähän väittää tämmöstä sitten jo. Mutta sillä lailla tämmönen pieni arvosteluvideo tästä klassikkofilmistä sitten, joka on löytänyt näin niin kuin hienosti uuden yleisön ja varsinkin nämä uudet yleiset omat, tietysti Rauli ja Jape. Kiitos jätkät, kun kävitte täällä. Kiitoksia paljon, että sain olla videollasi, Ville. Kiitos kaikille katsojille ja palataan seuraavissa videoissa asiaan. Videot on parhaita, jos niitä katselee silliä syöden. Ihan totta. Kiitos Rauli. Juu, kiitos myös meitinkin puolesta ja palataanpa taas uusissa videoissa astialle ja juokaahan vielä kuravettä päälle, moikka! Moikka vaan kaikille ja tosiaan, hei, tuli jotain kysyttävää ja kommentoitavaa, niin pistäkää tohon alas sitten kommenttia. Tämä tästä tältä erää ja muistakaa tosiaan. Syökää silliä ja juokaa kuravetta vähän päälle. Se on over and out. Bye bye.